Jaha, mä jouduin kiinni itse teosta. Näinhän ei saisi koskaan istua ja kukaan, joka tekee päätteen parista työtä, niin ei varmaan tällä istukaan. Aina me ollaan tällä hyvässä asennossa. Hyvä tuki ja näppäillä. No, se ei ehkä ole totta. Meillä on konttorit täynnä ihmisiä, jotka on huonoissa asennoissa. Niillä on huonot tuolitkin ehkä vielä. Tai sanotaan, että ei heidän mittasuhteiden mukaan sopivat tai säädetyt. Sitten meillä on ihmisiä, joilla on huono liikkuvuus, huono lihaskunto. Ja tai sanotaan, että ei heidän mittasuhteiden mukaan sopivat tai säädetyt. Sitten meillä on ihmisiä, joilla on huono liikkuvuus, huono lihaskunto. Ja siihen ei voi puuttua minkään näköisellä tuolilla. Tycker att krigsspel kan faktiskt sänka hjärnaktiviteten. Jaha, hur då menar du? Alltså man brukar mer fokusera på vapen och sånt och att döda andra och sådana saker. Istället för att göra vad då? Istället för att lära sig och göra sådana saker som faktiskt är viktiga. You know, Worm Online is an open world game. It's a rather large open world game. It's ambitious. And one of the things that we wanted to try to do was figure out a story strategy that would really map well to the fact that the player is given a lot of choice and a lot of freedom and the ability to kind of go wherever they want and to tackle the different missions of the game in different orders and to really affect the outcome of the game as a whole through their gameplay. Valtion työmarkkinalaitoksessa on 40 ihmistä töissä ja me edustamme valtiota työnantajana, neuvottelemme työ- ja virkaehtosopimukset, valmistelemme valtion henkilöstöä koskevan lainsäädännön, kehitämme valtionhallinnon johtamista. Johtamista on kehitettävä ja myöskin esimiestyötä laajemmin, koska ympäristö muuttuu koko ajan vaativammaksi ja sitten myöskin ihmiset muuttuu vaativammaksi ja koko johtamisen käsite elää. Varsinaisesti törmäsin siihen, kun me mietittiin tässä muutama vuosi sitten, että miten me kehitetään omaa laitostamme ja johtamista tässä pienessä yksikössä valtion työmarkkinalaitoksessa, ja silloin tutustuin henkilöön, joka on tähän perehtynyt. Oikeastaan puhuttiin aluksi prosessien kehittämisestä. Määriteltiin prosesseja ja kuvattiinkin niitä, mutta koko sen ajan, kun me ei pelkästään määritelty prosesseja, vaan me niin alettiin tarkkailemaan omaa tapaamme toimia, olla vuorovaikutuksessa toisten kanssa, puhua, erityisesti kuunnella.
että se pitää ehkä markkinoida vähän laajemmasta näkökulmasta kuin sen voimaantuminen.